ei mua sidota mihinkään patteriin kiinni sen takia, että mä oon sitoutunut olemaan juomatta alkoholia. Että kyllä kapakas pitää kaverit käydä morjestamassa. Alkoholitonta oluttahan on nykyään kaiken näköisiä versioita, että se on aina vaan ihmetyttänyt, että jos ei ole yhtään alkoholia siinä, niin miksei siinä ole yhtään makua, koska se tehdään kuitenkin samoista aineksista. Että. Mulla tämä parta on tämmöinen, sitten vähän niin kuin rosone, niin että se näyttää televisiossa sillä lailla samalta, millä se näyttää livenä. Niin sitä aina vähän niin kuin näitä joitakin kohtia vähän tummennetaan, niin se olisi yleensä se alkoholi värillä. Joo. Onko se nyt niin kuin sallittua sitten tämän ohjelman nimissä? Nyt mä en tiedä, että, niin, että voiko vai pitääkö me laittaa jotain vesiohenteista maalia sitten siihen, että nämä on haastavia hetkiä. Tämä on. Mietitään sitä. Joo. Mutta eikö se olemassa sitä alkoholia? On. Mitä se niin kuin on? Siinä on pirtua. Niin. En mitään sen. Mulla on kauhean suuri ongelma, että liköörikonvehdit, lasketaanko niitä? Mun 12-vuotias ilmoitti mulle heti, että mamma, ne on kanssa, että niissä on viinaa. Niin jos mun pitää nyt luopua niistäkin, sit mun ilmeisesti pitää luopua myös spagettikastikkeesta, johon laitetaan puoli pulloa punkkuu. Mites burgundin pata? Hirveä kriisi tuli tänään yhtäkkiä, kun tajus mistä kaikesta luo. Niin kuin mullekin tekee hyvää tuommoisen pitkän kaamossyksyn jälkeen olla sitten muutamat päivät ilman keskiolutta. Mä luulen, että energiatasa tulee olemaan korkeammat. Mä luulen, että se on ihan selkeä semmonen, että unta ei tarvitse niin paljon ja joka päivä pitää tehdä jotain vähän niin kuin väkisin, että siis olla liikkeessä ja silleen, mutta mä oon ollut siis kuukausia juomatta silleen, mutta siitä tulee semmoinen, että ihan kuin joku verho lähtisi vähäksi aikaa sivuun ja haluaa painaa vaan joka suuntaan ja se on ehkä vähän raivostuttavaakin, koska se on, että musta tulee vähän turhankin energinen. Mä luulen, että mä vähän otan lenkkiä kuvioon ja ehkä hommaa sitten, kun mä oon ensimmäisen kuukauden mä oon lomalla, mutta sitten kun tullaan takaisin lupoilla, että mä hommaan salikorttiin. Semmosta niinku peruskivaa.